Pelisäännöt. Pelisäännöt ovat yhdessä sovittuja toimintaohjeita. Niiden avulla kerhokerta sujuu hyvin ja kaikilla on mukava olla. Yhdessä laaditut pelisäännöt sitouttavat kaikki kerholaiset toimimaan parhaansa mukaan. Pelisäännöt luodaan yhdessä kerholaisten kanssa heti kerhotoiminnan alussa. Jutelkaa ja suunnitelkaa yhdessä. Kuuntele kerholaisten ideoita ja tarpeita. Pohdi, miten kirjaatte säännöt. Tässä voi olla hyvinkin luova. Myönteinen kannustaa. Negatiiviseen muotoon listatut älä tee, ei saa listat tuntuvat kurjalta ja saattavat innostaa kerholaisia toimimaan juuri päinvastoin kuin oli tarkoitus. Ota yhdessä tehdyt pelisäännöt usein puheeksi ja laittakaa ne näkyviin kerhotilaan. Säännöt kannattaa toimittaa myös lasten vanhemmille nähtäväksi. Kerratkaa säännöt, jos kerhoon tulee uusi lapsi tai jos kerhosäännöt ovat unohtuneet. Minkälaisia asioita kerhon säännöissä pitää ainakin olla?